Päivää. Eiku ilta. Siellähän mennään kalaluolossa. Tuossa on muuten kuvia sitten. Tuossahan se on kalastus aloitettu 5-6-vuotiaan. Olisinko 6-vuotias tuossa? Sehän on 80-lukua. Siellä ollaan kanssa, niin pikkupottu on siinä. Sinisessä puvussa. Siellä on kanssa pikkupottu pilikillä. Siellä on pikkupottu ongella. Sielläpä se isäukko on aikanaan vienyt ja kallan minut ja minun pitää sitten vie omaa poikaa. Näin se kielittävä homma. Tuossa mulla tosiaan on sankossa sitten näin tullut. No tässä pintupäijä kannattaa niin just tämmösiä isoja sankkoja. Ja siinä reunassa roikotto. Ja pakki, no reijällinen pakki jos on, niin sillä on hyvä, mutta jos ei ole, niin minä olen ihan kätevimmässä nyt huomannut, niin sankon reunassa antaa olla. Ja tuosta on kätevä ottanut ja sankon sisällä on tiellä sitten muut, mitä sitten koukuttaa. Mitä ei ole vielä koukuttanut, niin ne on tiellä. Sitten ottaa tuolta vain käyttöön väriä ja tuossa ehtii, mikä haluaa. Ja koukuttaa sitten pienemmässä sankossa mulla on. Siellä on sitten muut. Spintupai nortit ja flässit ja tämmöset. Ja tuolla ne kulkuu kaikista kätevemmin. Ja tosiaan noita jikiä on päivittänyt tuossa pikkuhiljaa kaavelle ja siellä löytyy sitten verhopuol. Pari viikon päästä tosiaan lähdetään merikarvialle ja puiskelemaan lisseen verhopuolesta ja näin nikkästi. Tuossa tosiaan päivittelen nuo jikit ja tuosta voi jännittää ottaa mallia ja katsella, että tuossahan on esimerkiksi niin Fiskulter teettästä, niin tämän kaupan uusi väri. Se on aika hyvän näköinen. Tämähän on viime kaavella tappopeli tämä kuhalle ja ahvenelle. Ja tulihan tällä isoja säännöitäkin tällä vihreällä. Tämä on kanssa pienemmässä isommassa koossa ja tuossa on kanssa ahvenelle Fiskulter 2. Ja minkälaista. Siinä on kanssa uutta väriä Fish Hunterista. Kaiken näköistä. Mulla on 5 pakkia tuossa, että pari pakkia tullaan vielä täältä. Että nyt varmaan kaas aloitetta, niin 7 pakkia on täällä. Jike, tässä on sitten Flying Fish Hunteria. Siihen sopii ne siivet tuosta tosiaan. Tuossa on Flying Fish Hunterista kanssa uusi väri. Siinä on. Ja näistä Flying Fish Hunterista me tehtiin sinne Onegerin verkkokauppa. Niin kansan niitä lajitelmia. Ja tullaan tekemään vaikka enemmänkin noista. Itse Fish Hunterista tehdään ja kaikista jikeistä tehdään semmosia lajitelmia valaammita, että sitten vielä tullaan päiviteltyä nämä. Tämä rasi on pelkästään sitten koukulla, että siinä löytyy nyt aika läjät jo 7-80 rammasta. Siitä löytyy sepruskapäitä, 2 haarakoukkua näitä sitten kanssa näillä laitella ja sepruskapiällä. Sitten löytyy isompotapiat ja vertikaali. Mutta käydään näitä sitten läpi vielä tarkemmin, kunhan tuossa kaas sitten avokäsin vesikaas ensimmäisessä jaksossa, vaikka kalastusjaksossa, niin että millä sitä lähdetään sitten liikenteessä. Että näin nikkästi. Tuossa on sitten hyvät nuo. Nämä on keräämiset sakset, eli nämä on tarkoitettu kuitusiiman leikkaamissa. Näillä kun leikkaa kuitusiimo, niin
Se on niinku semmoista venkloa, just tavallisella saksilla niinku moni tietää, niinku rupeaa kuitua leikkoon, minkälaista se on, että siitä ei suolta tulla hevon, sanoko mitään. Se monesti jättää semmoisen, se ei niinku leikkoa sitä. Mutta nämä kuituisimman leikkurit on semmoiset, että se napsahtaa niinku partaterällä. Ihan niinku tota... Mä tuun sitä näin. Katsottava tulos. Missä se siinä on? Siinä. Se on ihan niinku... No, pois kuule... ihan niinku voita leikkaus. Tää voita voihin niinku... Miksiköhän te nyt ymmärrätte, mitä minä tarvitsen? Vittuakaan minä tässä ei selitä. Ja nämä tullut lokassa tällä kaavella sitten käyttöön, kun... Näillä se on hyvä haakista irrottu. Kun... Siinä on pitkä varas. Ei tarvitse semmoisella pikkupiillä nyhrötä. Kyllä. Eipähän tässä tämmöistä pientä touhumista ja... Huomenna on tuossa työpäivä ja näin nikkästi. Mutta palataan asiaan ja siinä on kalastaja, vapaa-ajan kalastaja lehti. Se on mutta valottieltä ja lähtee sisälle ja tuota. Palataan sinä tuossa asiaan tuossa, että vaan kerkii. Tuossa muuten pitää vielä näette, niin siinähän on ensimmäinen pottutarra, mikä tuli. Siinä on toinen. Ja sitten on kyllä se pottukalastakatarrakki. No niin, ihan sama, hei.